Okei, moikka vaan kaikille. Kiitos kun klikkasit videoa. Tervetuloa. Mä kerron teille tänään vähän paastoamisesta ja ruokavaliosta ylipäätään. Ja mennään suoraan bisnekseen. Eli aloitetaan vaikka sillä, että mitä on proteiinit? Proteiinit on lihasten rakennusaine. Proteiinit on osa sun immuunijärjestelmää, eli sun vastustuskyky ja niin. Sitten mitä on rasva? Rasva on energiaravintoaine. Rasva on myös osa sun hormonituotantoa, eli tosi tärkeä. Ja sitten kolmantena, mitä on hiilihydraatit? Hiilihydraatit on nopea ravintoenergia. Hiilihydraattia saat pastasta, leivästä, karkeista. Kaikki sokeri on hiilihydraattia. Ja tämä hiilihydraatti, se elimistössä muuttuu glukoosiksi. Tämä glukoosi varastoituu maksaan ja lihaksiin glykogeenin muodossa. Ja tämä glykogeeni sitten otetaan käyttöön glukoosina, kun sä teet jotain fyysistä tai kun sun lihakset tarvii sitä polttoaineena. Glukoosi on siis lihasten polttoaine. Ja jos sä syöt enemmän näitä energiaravintoaineita, protskuu, rasvaa, hiilaria, niin se ylimääräinen, se menee läskiksi, se kertyy rasvana sun elimistöön, vyötärölle, pakaroihin, reisiin, käsivarsiin, mihin ikinä. Ja joo. Liikunnan aikana noi kehon glukoosivarastot, ne hupenee tosi tehokkaasti verrattuna siihen, et tekis mitään. Kyllä ne silloinkin, mut tosi hitaasti. Joo. Ja sitten tää lihomisen kautta laihtumisen tällainen sääntö pähkinänkuoressa on tosi helppo. Eli syöt enemmän kaloreita kuin mitä kulutat, niin lihot tai kasvat. Sitten syöt vähemmän kaloreita kuin mitä kulutat, niin laihdut. Aika simppeli. Mennään sitten paastoamiseen. Ja minkä takia se on hyvä työkalu painonhallintaa ja terveydelle ylipäätään. No, myös paaston aikana elimistö käyttää kaiken ruoasta saadun energian ja elimistö menee ketoositilaan. Riippuen siitä tietysti, että kuinka paljon oot syönyt ja kuinka kauan se paasto sitten itsessään kestää. Okei, eli kaikki tuo glukoosi kun on poltettu, se ravinto on poltettu, eikä kaloreita tule enää lisää paaston takia, niin keho alkaa polttaa rasvaa energiaksi. Tämä on siis se ketoositila. Ja kun rasva palaa, niin silloinhan luonnollisesti ylipaino alkaa karsiutua pois ja täten pienenee myöskin riski sairastua sydän- ja verisuonisairauksiin tai kakkostyypin diabetekseen. Ja tietysti se oman rasvaprosentin laskeminen, se näkyy muille, se näkyy sulle itselle, kun sä katsot peiliin. Ja siitä tulee hyvä fiilis, kun sä voit seurata sun omaa progressioa. Että sillä on niin kuin, ei ainoastaan tällaisia fyysisesti näkyviä, mutta myöskin henkisesti, niin kuin henkisiä hyötyjä. Että pudottaa painoa, tiputtaa rasvaprosenttia. Joo. Ja paastoaminen ja kalorien rajoittaminen on myös yhteydessä tällaiseen ilmiöön kuin autofagosytoosi, englanniksi autophagy. En tiedä lausuinko oikein ton, mutta kuitenkin. Ja tää siis tarkoittaa lyhyesti sanottuna solujen uusiutumista. Sun keho alkaa polttamaan vanhoja, heikkoja, vioittuneita soluja sun kehosta polttoaineena. Ja minkä takia tää on hemmetin hyvä ilmiö, niin sen takia, että vanhetessa nämä vanhat heikot solut vioittuneet, ne voi aiheuttaa pahimmassa tapauksessa vaikka syöpää. Mutta kun sä oot paastossa, sun keho tekee sitä ketoositilassa, se polttaa rasvaa, se polttaa sitä vanhaa kudosta, niin ne uusiutuu ne solut ja se riski pienenee, että sä saat mitään syöpää niiden kautta. Eli tollainenkin mahdollinen hyöty tällä paastoamisella on. Joo. Sitten on tällainen rotilla tehty tutkimus. Tää oli jännä. Mä koitan etsiä teille sen linkin tohon video alle, että mikä homma tää oli. Mut siinä oli kaksi ryhmää rottia. Toista rottaryhmää pidettiin niin sanotusti nälässä, paastotilassa, silloin tällöin aina jotakin aikoja. Ja sitten toista ryhmää, niillä oli koko ajan ruokaa tarjolla. Ja tää ryhmä, jota pidettiin paastossa, jotka oli niinku nälässä, niin nämä eli jopa 40% pidempään kuin se toinen ryhmä, jolla oli safkaa koko ajan. Aika jännä. Aika jännä ilmiö kyllä. Joo.
Sitten, miten pitäisi paastota? Ja onko tämä kestävä strategia? Onko tämä täysin uuvuttava? Pystyykö tätä tekemään? No, pätkäpaasto on ainakin helppo toteuttaa. Yleisin jako on tällainen 16-8. Eli mitä se käytännössä tarkoittaa, niin vuorokaudessa 24 tunnista saat sen 16 tuntia syömättä mitään ja syöt sun kaikki ruuat 8 tunnin aikana. Joku 2-3 ateriaa mulle oli sellainen normi siinä 8 tunnin aikaa. Eli esimerkiksi syöt ilta 6 viimeisen kerran ja nukut yön yli, syöt aamulla 10 aamupalaa. Siinä tulee 16 tuntia. Et se on aika helppo toteuttaa, kun sä voit ajoittaa sen siihen niinku yön ajaksi. Ja moni tekeekin tätä silleen ajattelematta. Ja ennen tätä aamupalaa, niin suosittelen nauttimaan vaikka kupin kahvia tai teetä. Ja siinä oleva kofeiini, se boostaa sun aineenvaihduntaa, sun metabolismi, se nopeutuu. Ja sit kun sä oot juonut sen kupin kahvia, niin jos sä lähdet kävelylenkille tai hölkkälenkille, käyt joku pari kilsaa kävelemään, niin sun keho on jo valmiiksi siinä ketoosissa, ja sit kun tää kofeiini boostaa, niin se polttaa rasvaa tosi tehokkaasti. Et tossa on hyvä vinkki, mitä mä ite hyödynsin paljon tossa kesällä. Ja joo, mä kerron vähän näistä mun kokemuksista pätkäpaastoamisesta tossa viime keväältä alkusyksyyn. Silloin mä tein tätä aika omistautuneesti, että mä en paljon lipsunut tästä. Ja sillä oli ihan hyviä vaikutuksia. Mä huomasin, että yleinen jakseminen oli ihan normaalia. Välillä jopa parempaa kuin sellainen hiilaripöhnän aiheuttama, tiedätkö, kun pomppii energiatasot, kun sä syöt verensokeri pomppii, niin sekä ei ole hyvä. Mutta tossa se energia oli silleen tasaisempaa, kun poltat periaatteessa rasvaa, sun main source of energy, niin sillä oli sellainen. Eli ihan ok voimatasot, energiatasot ja ei mitään ongelmia siinä. Rasva palo, mutta lihakset ja voimatasot salilla säilyi ihan normaalina. Ja tähän vaikuttaa tietysti se, että ruokavalio on kunnossa. Ne ruuat, mitä sä syöt siinä 8 tunnin aikana, niin ne pitää olla mietittyjä. Että se ei voi olla mikään lätkäpizza. No, fuck no. Sitten tietysti vaikuttaa uni, lepo. Vaikuttaa tähän paljon. Ja sitten lisäravinteita, suosittelen niitäkin. Mitä niistä? Magnesiumia, sinkkiä, kalanmaksaöljyä eli omega-3 ja kreatiinia. Siinä on sellaista 4. Mä ehkä teen joskus jonkun oman videon näistä lisäravinteista, mutta katsotaan nyt miten tää lähtee tää homma tubaaminen. Joo. Mä laitan tähän vielä kuvan, että minkälaisen fysiikan mä sain silloin kesällä, kun olin tehnyt tätä paastoa. Pitää ottaa tietysti huomioon, että mulla oli treenitausta jo sen 5 vuotta, mutta tää oli kuitenkin niin sanotusti sellainen kirein kunto, mitä oli tähän mennessä mulla ikinä. Ja sit vähän ruokavaliosta yleisesti. Vähän hiilihydraattinen dietti, se on ollut mulle sopivin. Ja jotkut tykkää keto-ruokavaliosta, jossa hiilareita tulee tosi vähän, mutta mä en oikein tohon ole lähtenyt. Se tarkoittaa sitä, että ei pastaa, ei leipää, ei riisiä, ei varsinkaan mitään sokerisia herkkuja, ei kaljaa, ei, niin kuin joo, kaikki pois. Ja tosi vähän, kyllä ketollakin syödään vähän ilmeisesti hiilareita, mutta ei, se on tosi minimaalinen. Mä sanoisin, ja mä oon huomannut itselläkin sen, että iso vaikutus saadaan jo sillä, että sä jätät kaiken herkuttelun pois. Sä ihan varmasti syöt viikonloppuna tai juot jotain turhia kaloreita. Kun sä ne jätät pois, niin siinä on jo iso niin kuin tällainen portion, iso osa kaloreita tippuu siinä heti kättelyssä. Ja. Sitten kun noi on kunnossa, niin sit voi lähteä vähän viilaamaan niistä pastasta ja leivästä ja mitä ikinä, jos haluaa vielä vähän hiilarisempaa. Niin sitten joo. Ja mä laitan tähän vielä vähän mun Instagramissa jakamia ruoka-aiheisia storeja, joissa vähän osviittaa siitä, mitä mä silloin päivisin söin, kun tein tätä paastoiluhommaa.
Joo, näin. Eli mikä tässä on lopputulema, tällainen yhteenveto, niin paastolla voi saada ihmeitä aikaan, mutta välillä pitää antaa itselleen löysää. Äärettömän reviityssä kunnossa ei ole mahdollista olla ympäri vuoden, eikä se ole kannattavaakaan. Miksi pitäisi? Se riippuu ihan sun omista tavoitteistakin ja onko se vörtti oikeasti. Sekä ei ole helppoa, eikä se tule ilman ongelmia. Mutta niin, omat tavoitteet vaikuttaa siihen. Ja millainen ruokavalio ja liikunta sulle sopii parhaiten, niin kokeilu, erhe auttaa. Mut tässä mun kokemuksia ja mitä on lukenut netistä. Ja koitan laittaa tuohon vähän linkkejä, mistä mä oon vielä tietoa hakenut. Nämä on niin kuin mun kokemuksia tältä 5 vuodelta ja sitten mitä nyt on itse tehnyt tätä paastoa joku 5 vuotta. Itse tällä hetkellä tähtään siihen, että pääsis vähän nostamaan elopainoa ja samalla myöskin salituloksia, että se on nyt meikän tavoite. Ja senpä takia mun iltapala näyttää tältä. Plus jälkiruoka. Kiitos kun katsoit videon ja olisin otettu, jos jätät kommentin tai kerrot kaverille, joka voisi tykätä tästä videosta. Ja kerro, jos sulla on ideoita johonkin, että mitä teen tulevaisuudessa, joku videoaihe, salilla käyntiin, fitnessjuttuu, en mä tiedä mistä. Tuun varmaan tekee vielä, mä teen tälle kanavalle tällaista vähän asiallisempaa sisältöä, että saa nähdä mitä tänne tulee vielä. Mut joo, kiitoksia, ciao.